Aivan loistavaa iltaa. Vittu, heti mennään päihille. No niin, eli morjestavaa kaiken. Meikäläinen on Poke, niin kuin tästäkin äänestä kuulette. Ja tänään olemme palaamassa taas meidän ihana KH-sarjamme pariin. Ja mukana on kukakohan muukaan kuin... Täällä on tosiaan Wolfi myöskin. Eipä tässä mitään, jatketaan sarjaa eteenpäin. Sovittiin just Wolfin kanssa, että vedämme meille, tai no Wolfille, tota noin, niin vittumaisemman maailman, mutta se mistä minä tykkään vähän enemmän kuin tästä Metropolisista, eli menemme Arendaleen. Voidaan, voi olla, että nähdään tuttuja ihmisiä tässäkin jaksossa taas. Älä nyt, se on paras kummin. Se on ehkä yhtä kivempiä, niin kuin, että se on laitettu tähän Kingdom Heartsiin, kun että se on sijoitettu niinku oman sinne pimentoonsa. Ja sit kun mietitään myös sitäkin, tota noin, niin että se on vain yksi mappi. Tuolla on jotain. Sillä on varmaan se toinen planeetta. Niin, ja viime kerrallahan kävi siis se, että menimme kokonaan sen ensimmäisen mapin läpi. Sen karttamapin läpi, niin siellä ei ollut enempää maailmaa ja me lähdettiin tänne seikkaille tänne uuteen maailmaan. Ottamaan lisää avuttomia ihmisoletuksia. Voi vittu, oletuksia, olentoja. Mä en muuten vielä käytä sitä boostina. Joo, mä en vieläkään koneet löytä sitä boostina, mutta mikäs siinä? Mennään tässä vai? Ei meillä ole mihinkään. Mikä? Ei oo kontrolli, joo. Ei. Eikä se siis tääkään vittu left altti, mikä silloin oli siinä Kingdom of Coronassa oleva se juttu. Tämä video voi sitä jotain copyrightia. Mietin, että se olisi ihan läpällä. En. Ei ollut. Ei ole, kun ampuu menee. No sekin toimii. Aha, se on... Kato. Se on vittu space, saatana. Mulla on koko ajan sormi spacella, mutta se ei ole siltikään niinku hyväksynyt sitä, niin jumalauta. Ihmekin. Kato, se on se, kun etsii niitä nappeja ihan muuten vaan, niin löytää sit sieltä sen aina. Okei, Arendale. Ketä täällä asustelee? En muista. Katsotaan. Olet saapunut kohteeseen. Mennäänkö me tänne? Mennään. Ja mistä vitoa heti kun hyppäämme maailma tulee kutsiin? Loadingaa. Nyt näin kauan yleensä loadingaa. Hei. Ja pahoittelut siitä, että jaksoja ei ole tullut vähän aikaa. Tässä on ollut paljon muuta juttuja. Kerrotaan vähän myöhemmin. Tota noin, niin nyt hyppäämme tänne Arendaleen ja katsotaan, mitä tapahtuu. He's too used to the beach. Hey, Islander, what can I say? Huh? Look, even the sea's turning to ice. Donald, this isn't your magic, is it? Do you think it's the Heartless? Might be. Let's go. Wow. Oh. That girl, she looked so sad. I wonder what happened. Maybe the Heartless?
We should talk to her. Do you think the Heartless are after her? Niin, ja siellä näkyy joku juoksevan vittu vetten päällä. Heitettiin tässä just se Wolfboyn kanssa pientä läppää, että vittu jeesustelijat taas. Herranjumala. Noniin, otetaan siitä saa enää ne save pointti. Sitten taas muistetaan kontrolli, kun nekin on ollut taas niin hukassa. Ja, kartta. Nyt mulla ei ollut koskaan muuten sitä yhtä keyblade, mitä mä silloin puhuin siitä, kun mä en ole koskaan jaksanut siis lähteä tekemään niitä mikkitehtävähommia. Onks mun muuta se kolikko? Oh, joo. Niin mulle, ota potione. Mulle ei oo siis niinku siihen liittyviä niitä keyblade koskaan pelisarjassa ollut. Aivan. No, mietin nyt, että mulla on ollut kumminkin se keyblade, millä tota noin niin, mikä tehdään, kun peli on vedetty läpi enimmikseen. Niin mulla on se keyblade kumminkin ollut, mutta muita keyblade mulla niin, se, ui helvetti, kun nää tekee damagea. Keittiössä aukis jotain. Minä tiedän kyllä, mitä se oli. Kyrkisin just hiilaa ennen kuin mä olisin melkein kuollut. Mulla on siis oikeesti mulla näppäimet niin hukas tänään. Okei. Pirat saa. Joo niin. Sieltä on vielä jos... Noin. Hyvin. No siinä ei ollut pitää kaikki. Siellä on vikattu. Hiilo nyt sora. Sitten se aku ei sua kumminkaan tule hiilaamaan. Vai mitä? Aku ei kumminkaan tule koskaan hiilaamaan, niin hiilataan itse itsemme. Kaikki hartit. No ei ole vielä kuin hartit. Ei ole vielä hartit. Joo, that's it. Joo, vielä. Tuu tänne, satana. Tiiä. Breakfast. No niin, vaikka näistä oikeesti saa näitä stoneja, näitä kaikkea, mitä keepleitkin tarvii yleensä. Jep. Mutta just tosiaan myöskin se, että sit jotkut keybladeit tarvitsee just tiettyjä, mitä saa se harjoitoista. Niin, ja sitten se on taas sitä, että pitää grindaa ihan oikeesti liikaa. Saiks kolmasosa ne kaks miakkaa? Tai siis keybladeia. Tai! Kyllä saa, mutta niihin piti taas tehdä se oma systeemi. Joo. Poroja! Mä oon lauta. Heartless poroi. Joo, oho, kakkona. Se on aika kova, että se on tupla wieldinta. Sekin pystytään, sekin jos me jossain kohtaa aletaan niin tekemään, niin nuoraan tässä vähän sittenkin. Ja pystytään saada siihen, jossa ne myös tupla wieldbladeit ja kaikki nää auki. Okei, water boost. Strength tip from the nose. Mistä on vielä liikkuu? Siinä! Tää on vähän kuulta. Tämmönen pitäis tuota vielä käyttää, mutta se oli jo tossa muodossa, kun se oli vaan käyttää nyt. Mut jotta toi water tosta. Juuu! Frogstone. Tuota piratishippiä mä en halua paskaa ottaa. Mitä helpompi nää vaikeat tasot on, niin yleensä ne oikeesti paakaa paljon useammin niinku.
se on aika hauskempaa, että on vähän helpompaa nyt alusta tällä hetkellä, koska koneella kumminkin ekaan kertaa, niin näppä nyt on aina hukassa nopeammin kuin pleikkaohjaimella. Mä en voi olla huomioimatta tota... Grafiikan eroa. Ei sitä vaan just tota abiliteettiä pystyy seinässä vaan. DDD:ssä kumminkin on ollut sama. Joo, mutta se on vaan niin hyvä tolle sokeruun. Sitä ei voi spämmiä samalla lailla. Sekin nyt on silleen, että jos sen osaa tehdä oikealla tavalla, niin kyllä se speedrun ehkä niitä tekee koko aika. Joo, mutta siis niinku tää... Siis ei pysty mennä vaan seinästä seinään. Niin. Mutta kyllähän siis saa lentämään, jos osaa. Niin, ja pelin lopulla saapuolellahan se antaa aina palkinnoksi niin kun ykkösestä lähtien semmosen liitot poveri, joskus kun peli on vähän loppua. Että kyllähän Sora sitten sen ihmeellisesti aina saa sen kykynsä vähän niinku wii, mutta sen jälkeen se on silleen, että sitten aina seuraava peli, että joo, mä unohdin sen, mitä se tehdään taaskaan. Muuten vaan vähän aikaa sitten osasin tota näin, niin... Noin. Kyllä, mä en tajua, mä vaan tykkään käyttää tätä Keybladea, mutta se on tää second formi, koska tää ei oo niinku Kingdom Key. Mulla olis kyllä se Herkuleksenkin kiinnällä kiipeliä. Mä en vaan upgradeen tätä yhtä. Au. Counter shield! Tää Herkuleksen shieldi, tää ei... Tai sitä juttu, tää... Okei, okay, no. On tää ihan niinku... Ehkä käyttö... Semmoista tätä voi käyttää, mutta en tiedä. Okei. Okay. Mä unohdin kokonaan tota näköinen. Just näin. Thunder! Onko sekin kun Sora ei sitä niinku... Hetkone! Summon! Ah! Miu balloon! Ei pitänyt tehdä summoni, mä tein vahingossa summoni. No, tää on se kiva tääkin. Joo. Mä oon oikeesti kaivannut tätä pikku otus. Pikku vehjäriä. Noniin! Njum! Pum! Dream Eaters! Aha, ja achievementti sieltä. Noniin. Upsis! Unohdin kokonaan. Mun piti vaihtaa siis toi keyblade takataan tähän näin äsken, niin vaan vedin ton rullan näistä. Water! Taas niinku... Taas tuli tää homma vaan, että pitää vähän grindaa tässä näin nähtävästi ennen kuin voi jättää matkaa, koska Milmiu ottaa vähän nyt näistä näin expat ja tekee tässä näin tai selityshomma ennen kuin tulee sille. Miettii, sit se monsterin kosi on nopeutta. True. Heikommat viholliset. Niin, se vitun metropolis-systeemi. No sehän näytti, tai niinku... Senhän näki jo ihmiset, niin jos ne olisi katsoit tarkkaan, että se näytti jo liiankin tutulta sieltä paikasta. Se on se, mitä minä vihaan, eli tämä oleva mappi. Sillä sinä vihaat tätä mappia, ja minä vihaan just sitä Monster Inc.-mappia. Ei vittu, me päästään muuten, jos on Monster Inc.-mappi, mä päästään näkemään. Mä olisin pallo tähän, saatana. Niin. Päästään näkemään, kun sillä keilataan. Just näin. Vaikka mä oon sillä keilata, mitä vittu? Joo, sillä keilataan tässä pelissä. Just näin. Niin. Heti sitä no kiusataan. Hey, hold up! Why are you here? Where did you come from? Hi, I'm Sora. And I... I'm from... Let's just say... someplace... a little warmer. I'm Donald. And I'm Goofy. Are you visiting Arendelle for the coronation? Huh? You got us.
So, what's your name? Elsa. Queen Elsa of Arendelle. What? The Queen? You shouldn't be out here. Please go back to the village. Why? Your Majesty, you look like you could use a friend. Don't you want to talk? Please leave. I need to be alone. I don't want to hurt anyone. Oh. Is it that bad? You must have been through a lot. We know what that's like, don't we? Sure, adventuring's fun, but it definitely has its ups and downs. When the going gets tough, us friends have to stick together. Exactly. Although, Donald, you do lose your temper a lot, so I can relate to wanting some alone time. What? I don't do that. Enough! Whoa, wow! Elsa, did you? The Heartless! Don't worry, we got him. Take cover! Jaha, mikä helvetti sieltä tuli. Mä nyt katsoin ruutuun, kun mä olen taas selittänyt ihan muuta tähän näin heti. Vittu, olin selittämässä sitä, että nähtävästi se olikin Elsa. Tää on liian kauan, kun olen itse esimerkiksi tämän kyseisen leffasarjan kattonut. Ja siis, voin sanoa, että itse on kattonut vain ja ainoastaan sen ykkösen. Kakkosta mä en koskaan kattonut. Joo, ei. Ykkönen oli jo semmonen, että oho, mä sain sieltä Strength, Magic ja Apex. Mutta siis ykkönenkin oli just semmonen, että sen pystyi kattoo, aika siinä oli se ykkönen. Mutta sitten se kakkonen on ollut vähän semmonen, että se on houkuttanut, että sen olisi voinut kattoo joskus, mutta ei oo vaan vieläkään niinku ollut aikaa. Ei, mä vaan katsoin tuota poroa, mikä lentää tuolla, se sari. Mitä, onko se sun perus viikonloppu? Leikkiä poroja, joka lentää sarvilla. Ui saatana. Aku, auta nyt tällä kertaa. Ihan kuin, että on nyt jotain edes. Tora, opettele hiilaamaan. Minun tarvii paremman healingin. Eli, droppaa mun se parempi healingi. Miksi sä peli teet sen just silleen, mitä mä en halua? Missä se on? Siinä! Ammutaan se! Ampukaa sitä! Tuuri! Tuuri! Vittu! Mä ammun sen hengiltä! Bum. Ammutaan vielä! Tulta! Ah, tää on tää ihana. Mitä voi puhuttaa? Mut sinänsä se ei kyllä kauheasti damagea tai... No, jos ne on kaukana siitä. No joo, se ottaa vähän damagea, mutta... Ehkä se parehan, että tehdään tälleen sitten damage siihen iso kihohon! Iso kiho. No niin, ja sit takas armorisuuteen. Et ota sitä armoria! Don't goof around over here. Don't goof me around. Vittu! Mikäs se loppu on? Se oli E, eiku vai R. Joo, R oli lokoni. Aku! Nyt ammutaan niitä ilotulitteita! Oho, aku hiilas! Mikä tämä on? Aku, oot sä kipeä? On tää, tuo on vähän niinku, sitä voi vähän finishaa.
Siis Aku hiilas mua, jumalauta. Ensimmäistä kertaa vissiin koko pelisarjasta, kun Aku hiilas. Tämä on harvinainen näky. Blizzarda! Groundbreaker, en muista mitä se tekee. Elsa, are you okay? I'm sorry I was so upset. Thank you for your help. Oh. Look out! Oh. That's amazing. You can control ice. Control it? No, all I ever do is hurt people. It's okay. Those were just the heartless. You said that word before. What are they? Monsters that are after people's hearts. Wherever they go, there's trouble. They're after people's hearts? Yes, they're dangerous. You should head home before it gets any worse. This is my home now. I can't go back. I don't want to hurt anyone. What? Arendelle is safer with me staying up here. Not safer for you! Oh. Please, go away! Elsa... Oh, don't worry, she'll be okay. Seems like she's pretty strong. You gotta let her go. She wants to be alone. Yeah, I hear you. But I just wanted to know why she was so sad. And how is it any of your business? Huh? Read the room, kiddo. Who are you? That's the organization code. You knew? Excuse me? Oh yeah, you forgot. The name's Larxene. This time, remember. And we'll take care of Elsa, so don't you worry. Do you... Nope. Well, she seems to think she knows us, so maybe we should play along. Not unless her name's Terra. Excuse me, I'm right here! Oh. Why are you after Elsa? No one's gonna hurt her, but we're not about to put up with your meddling. Stay here and behave yourselves. To wall us in. Ice is so not my style. Larxene! Hmm. Anybody see a way out? No, not me. Well, we can't stay in here. Elsa's in real trouble now. Yeah. Larxene promised not to hurt her, but I trust those guys as far as I can throw them. They're gonna be up to no good. Clearly. No niin, jouduttiin johonkin. Jäätemppeli justi sen. Mutta jos miettii, niin nähtiin uusi Organization 13 jäsen Larxene. Mutta jos me mietitään, niin tähän voi olla siis, kun Organization 13 nehän käyttää mitä lienee aina taikaa ja tälleen näin. Mm-hmm. Niin tähän voi olla siis Larxene vaan tekemä semmonen niinku puff taika juttu. No sekin. Vähän niinku. Vähän kusee kyllä logiikat, että siinä olet kyllä joo, on ihan oikeassa.
jotkut Organization 13 jäsenet niinku vaan laittaa meidät olemaan rannilleen silleen niinku tehe. Me menemme Elsan kimppuun. Tehe mitä teet? Yritä päästä vittuun siellä. Et onnistu. Joo, Eesta vaihtuu ton kohteen ja R on se mikä on sit sen logoon noin. Press F to use the powers. Mitä kattoo se? Kun en mä vaan tykkään, että Sonic Bladeista ollaan tehty tähän näin tommonen oma juttunsa. Niinku formiin kanssa, koska mun muistaakseni eikö Sonic Blade... Niin Sonic Blade oli Kingdom Hearts 1, sehän oli niinku ability, joka avaa spawnessa 1-2. Muistaakseni aineesti. Sonic Blade on multi-ratsoukkaantos olemassa. Niin on, mutta se on ollut ykkösessä, siis sehän oli ability vaan, joka vaan pelitoitissa nyt voi käyttää niinku. Se tässähän se on niinku, se ei ole ability vaan se on tää niinku Keyblade homma niinku se seuraava juttu, mitä se antaa sulle niinku. Se on lisää vihollisia. Aika loppuu, mä tykkäs. Täällä on vihollisia. Ja just level uppiin. Joo, kolmosen level uppi juttu on kyllä ehkä parhain tähän mennessä. Niinku nelosta odotellessa. Vielä. Aina. Se on se aina, mitä me odotellaan. Siitä on kaikki ne siistit. Niin, mä tiedän. Ja ne official trailerit. Niin meillä on... Vittu, näet... Siis pelkä air comboa tapoin ton yhä vihreä. Mutta siinä on niinku... Siinä oli jo liian... Posti. Aivan. Kun posti oli on ihan saatana, tutte väärään aikaan. Täällä kuvataan videota! Kato, siinä on mikin koro. Ei, minä en ala keräämään niin. Gami. Se yksi kerta riitti jo. Se olisi sama, jos mä lähtisin tässä oikeesti tekemään, niin mä ottaen vaan vittu Watch Dog referenssi. Mulle tulee vittu Watch Dog 1 Platinum referenssi, jos mä lähden uudestaan vittu tekemään tuota. Noin hiltettu ne asiaan oli. Uusi tunti. Kato. Ja sieltä tuli lisää komboa. Sen jälkeen se oli erittäin simppelissä. No, se oli seuraava tehtävä vaan, mikä teki sen vikan vitun jutun, saatana. Kerro tuonne abilitiisiin. Okei, entä mulla laittaa päälle. Lisää komboa. Ai, niin, combo boss. No ihan sama. Olisi toi vate... Niin me saatiin tää uus Keyblade viime mopista. Meidän vähän ihmeellistä tuolla ei ollu. Arkku! Miten on ottelit sen luokse päästä? Se on se toinen reitti vissiinkin. Joo. On se kokonaan se toinen reitti. Kyllä sinne on toinen reitti. Se oli vissiin tätä katsoja. On tullut pieni muuttikuva vaan. No, ei siitä on liian kauan oikeesti, kun tää KH3 on yrittänyt vetää ihan oikeesti niinku läpi ja vielä playthroughin. Game Pro varmaan siitäkin. Niin, siis ihan sillä pelaa aikaakin. Koska siinä tulee kummiskin. Siis niin kuin kaikesta isoimmat niinku todelliset reaktiot asioita. Ja sit sun piti vetää se Melody of the Memory. Mä oon sen tuohon laittaa nytkin soimaan. Ei.
Me ei mitä, emme... Mitä? Oh, tää tuli lisää vihollisia, mä luulen, että ne tulee enää yksi. Se on vain harmillista, että koskaan emme saa kumminkaan... Me saamme nää perus Kingdom Heartsit ja Dreamcraft-listanset, jotkut ne Spinner Kingdom Heartsit saadaan myös kerettyä tähän näin, mutta... Koskaan ei voi saada 352-8. No eikä vittu se numerosarja taas onkaan. On, eikö se ole 358-2? No joku sen numerosarja ennen kuin otan. Panit memorize. En muista. No one accessed the axle. Got it memorized. Joo, se oli 358. Mä en tiedä mihin vittuun se chesti on mennyt, niin mistä sen saa niin ihan vitun saa. Me mennään vaan eteenpäin. Se on se ikuinen aina, että no one access the axles. Niin se tuli joo, niin totta. Ei ku eikö se mukaan kakkosessakin ollu? Ei se tulee tässä. Aman. Se on ollut kauva. Britannic Stone... Au. Back off! Miks mä en koskaan muista sykkää tota mun shield-mahdollisuutta? Noni. Maximum HP increased. Okei. Mä nyt toivon tässä joku... 50. Niin. Siinä ois. Niin hyvies. Kato, yksi. We can get through now. Yksi. Tota en laskenut kutsiiniksi vielä vähän kauemmin kuin tolleen. No ei sinänsä vedetty, koska miettii, että sen hinta. Tää on sen verran harvinainen. Että se on aika verkki toi 50. Joo, niin on. Miettii, että sitä ei oikeesti löydä mistä. Ei. Ottaa huomioon, että on uusi. Tässä mainitaan, että se on uusi. Uh-huh. Eli avaamaton. Nonni. Nintendo DSL. Ja yksi. Ja yksi ainoa peli, missä pääset olla kunnolla Rockboxilla. Mä kyllä yhtään tiedä, missä semmonen paikka on, mutta ok. Se on sora, se huutelee aina kaikki. Levetti. Au. Näköjään jotain joku suomalainen. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Joo. Joo. Espoo.
Espoossa. Ei oo kauaa. Ei oo tilaa sen tänne. Thandaraa! Mä saan kehittää tämän Thunderiin. Jee. Niin käyttää toimituksia. Tota HP, tota kai se nyt teivataan. 17 levelisestä 21 levelisestä herriumaa sit. No. Tossa niinku... Niin? Yksityis. Niin. Ja sille voi. Mutta olisi onneksi kaikki maksut. Thunder sen tilaa, että Thunder onks mun parempaa kööriä noin joo. Joo, eli pelissä niinku on puhunut niitä noin kyseiset tota noin niin abilityt niin kehittyvät tietyn ajan välein. Aivan. Niin. Täältä aukes tää oma reitti tonne. Työnäköjä sen voi tilata. Nonni. Siin ois. Miettii, että on vielä avaa. No joo. Täys on niinku koskematta. Se on erittäin hyvä. Back off! Unnearvoinen. Niin. Mildew. Mielder. Second form! Ja mut loppi just. Oh, joo! Goofy! Mistä toi... Siis mistä toi Goofyin toi raketti kanssa sen vitun jaloista tulee? Mä ihmet täällä ite. Olin oikeastaan just aikomassa sanoa sitä, että mistä se itse raketti. Mistä se raketti... Goofy, mitä sä oot vetänyt? Mitä sen jaloissa on? No joku, jotkut vitun Master Chinin taikaset tota näin niin... No just näin. Tässä tulla piilotetut raketit sen kengät. Niin. Master Chin, Jen Jinin kautta hän sen noin kengät sai. Jen on ollut vähän silleen niinku, hei. Leikitääpä vähän. Kato nyt. Mä en sitten tiedä, että onko Goofylla vaan oikeesti joku semmoset niinku rakettitossut siellä. Hän on vaan raketissa. Mä nyt katsoin vasta nyt mun HP, joo, se on mikään kuollut. Täällä olisi tullut se yksi. Se on pelin ensimmäinen kuolema. Se on nyt niin helppo. Wii. Mitä se tekee? Tora älä... Pasko... Paikkoja? Okei. Okay. Eiku... Tänne. Wii. Aivan. Nyt on. Tu. Heartlesseja. Tu. Aarta. Ai vittu. Siinä vaan. Eihän toimi. Ai hyvä. Tuntuuks se niinku yhtään paremmalle toi tosiaan? No siis... Se on tää nyt vähäsen ehkä niinku... Semmosen niinku...
paremman tuntunen niinku. Ohjattavuuden. Niin. Kun on tottunut elämään näppäimistä plus hiirellä, niin kyllä mä nyt sanon, että kyllä se on välillä jossain tilanteessa on niinku, vaikka tää on pleikkapeli alun perin, niin on niinku parempaa vaan tällä näppäimistä plus hiirikomputuksella. Noi herranjees. Ja siitä vähän tota jäätä. Here we go. Joka nyt turpaa, saatana. Se on silleen, että otatte turpaan. Ei sora ota turpaa. Vettä! Uputan teidät, saatana. No Sonic Blade on tässä. Sonic Blade on ehkä parhain tota noin niin noin juttu mitä voi olla, koska se on se, että se hyökkää monta kertaa niin. Hiilataan. Aku ei hiila. Kummiskaan. Ei ollut freeze, vaan se oli vettä. Ei ku vittu. Taihuta freeze! Ja siitä niin miu, pum. Mistä lähtiä tuolta te käyttää sähköä? It's over! It's over, Heartless. I have the high ground. Kinda. Niin. Saatana. Niin. Ei sillä mitään voi. Jaha, fuck. Mä en muista näitä tosiaan. Well, that seemed to lock everything into place. That might have been the end of it. Olipa Vulpi taas hyvä katsi. Olipa pitkä. Se oli silti katsi. No true. Toi vie suoraan ulos. Niin täällä oli tää yks. Täällä oli se tossakin se yks chesti ainaskin. Ei ole Lucky Emblem, minä en nähny. Täällä piti olla se yks chesti. Onks tää vaan se Lucky Emblem? Ei se täällä oikee. Häh? Ei se välttis just tässä oo. No voi helvetti. Ota huomioon tossa pari liikaa. Eikä ole. No voi vittu. Niin se oli se, tuolla oli se Lucky Emblem, täällä on se chesti. Eikö tää olikin, tää oli vihollinen. Ei näläkään se chesti ole. Tää on XP parma. Tää on paikka. Tää on kuoleman paikka. Tämä on paikka, missä on Soran hauta. Tätä minä on. Nopeet XP farma. No mut siis. Mitä? Varhain XP farmi on siellä. Herkuleksen maailmat, juus, joo, tiedetään. Niin, silloin kun Soralla on se Thunder Boosti. Ylipäätään. Mut mä käytän... Mä nimittäin tuottaa niiltä epähän parhaita näkyy. Aivan. Au. Ho. No! I never put believing in the magic. Yeah. Oh. Oh no yeah. Paitsi senkin magic on kyllä nähty, että... Tunnut aikaa on kummista magic-tyyppiä enemmän kuin... Ottaan se, ottaan sinä turiset, mutta... Just a little fact, I know. Mä vaan tykkään oikeesti Venin Keyblade-tyylistä, koska se on hauska, se on jännä, kun se on vähän. Mutta se on just niinku enemmän sit se... Tuo enemmän se... Nopeampi tota... hyökkäys. Tai se on enemmän sen kombatin puolella. Terra on siis niinku se vahvin. Niin. Tai... Aku on vähän...
Mä yksin, että tänne palaan se arkkuus, kun nää kaikki tappaa. Paitsi, että organization tyyppejä, mutta koskaan saa yhdellä tai kahdella iskulla tapettua. No, mutta jos oikeesti vetää ysyysellä välein, niin nehän saa myös kertoa. Juu. 2 leveä. Ei vittu tullu arkkoa, no mutta tuli XP:tä. No nyt... No se auttaa tulevaisuuteen päin, vaikka siinä nyt muutamia minuutteja meni. Ei sillä voi mitään, no vittu. Menemme tänne. Arkku! Arkku! Dark and cold. Toi on sitä aseita varten, mutta toi dark... Nobody told me about this. Mut toi... Ja ton voisin antaa... Ei nakkuule vaan... Oh, jo! Uipuja! Guffille nyt aloittavasti. Wii! Spin that shit. See her? I think she might have gone up in that direction. What? Okay, come on. Piffa. Ei ollut vielä se aika. No, mutta oli siellä save point. No siellä oli save point joo, mutta mä en usko nyt kumminkaan, että tää peli nyt niin helposti crashaa. Okei, Leikka nelotella tää oli aika crashava peli kyllä. Kyllä. No. Niin. Tää nyt sinänsä siinä kyllä tulee se. Siellä... Niin ja aika monessa bossijutussahan on siis se, että se ei vie sua kovinkaan pitkälle siihen, että vie takas sut siihen, tai sit se on vaan se, että se niinku... Kuulkaa nyt. Et se nyt noin lovelle jää. No niin, hyvä. Lähdetään kiipeämään tosta. Mutta on mun mielestä parasta on tää kiipeäminen niin kuin aina. Kun kakkosessa ja ykkösessähän tätä mahdollisuutta ei ollut. Muistaakseni. Voi mutta... Kato! Totta. Thunder! Joo, Jesti! Jumalauta. Siellä. En tiedä mitä se... Guardian Bolt! Mä en muista meneekö Guardian... Ai niin toi nostattais mulle... Vähän... Magickiä ja AP:ta. Mutta mulla on jo tää, mikä nostattaa mulle myös Magickiä ja AP:ta. Mut kun toi Guardian Belttihän on siitä parempi, että se on kolmonen. Niin mä... Laskis Magickiä, mut se nostais AP:ta. Mä otan ton Guardian Beltin tuolta pois ja heitän ton niinku tonne. Noin. Nyt mä en oo millekään Magickille niinku resist. Ei! Sora! Sinä vit... Oh! Unohdin kokonaan, että Sora saa noista ton jump boostin myöskin, jos haluaa. Tätä mun tyyli tuolta Kingdom Heartsia ei oo mihinkään muuta kuin defense boost, ei oo mitään magic boostia tai mitään. Ei vittu, mikä tää toi? Jotenkin meni päin helvettiin. Mutta mitä Heartlessit vaan lähtee täältä maailmasta? Missä? Alas, saatana. Joo, ei...
Ei oo tonne, vittu. Se on... Tätä kautta, tää magic. Mutta aina kun puhutaan magicin mieleen, mutta se Mr. Bean se magic. Noin. Hyy vittu. Ja niinku nää on sähköä, niin noihin ei teho tota niin. Aku! Leikitään tosi lotuutit pelaa. Joo, älkää leikki. Thunder! Noin paitsi tää. Mennään sitten second formin kautta. Siitä, että näyttätte Artu, että tykkäätte, että mä otan second formin näitä käyttöön. Kato! Niin, siellä. Tää muuten tuli ekaa kertaa tän sarjan aikana vasta. Tää on niin päädäistä ja muuta. On. Tää on 300, on oikeesti tää kiva. Elikkä kyseessä on nyt sitten Soran Rage-formi, joka tulee satunnaisesti tänne. Lähellä kuolemaa. Niin, voi aina välillä saada tän Soran... hauskan formin. Jolloin mun muistaakseni damage nousee ihan snadisti, mutta tää on paljon heikompi myös. Snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Could I keep it in? Heaven knows I could try. That's Elsa's voice. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Let it go, let it go.
bothered me anyway. Wow. I don't know what we just saw, but wow. That was Elsa? She was different. And a lot happier, too. Let's say hi. Please don't tell me that you're spying on her now. Oh, Larxene! Don't turn this around on us. You're following her. Ooh, look at you get all sassy. Okay, I'll admit, Elsa is a person of interest to us. Maybe she's one of the seven pure lights we need. The new seven hearts. Gotta make sure, though. Fortunately, we're in the best position to tell. Can't pick out that special glimmer unless you're standing in the shadows. And maybe Elsa doesn't have it. I mean, just look how icy her palace is, made of magic she forced herself to keep hidden until now. What if it's dark magic? Elsa would never rely on the darkness! Actually, it's still too early to call. Depends on how she sees it. If she believes her magic is darkness, that's what it will become. Accepting her power, whatever it is the only way she can set her heart free. So what will Elsa accept? Light or darkness? I know I want to know. Well, good for you, but guess what? I won't let her fall to darkness. It's her choice to make, not yours. You know, I'm starting to understand why she gave you the cold shoulder. Larxene! You want to help her? Then stop trying to be her hero. Let her figure things out her own way. Huh? Donald! Goofy! Are you okay? I'm okay. All good! I think we should probably go check on Elsa. And make sure Larxene was wrong about her magic. Yeah. But don't you tell her what Larxene said. Huh? Why not? Well, to keep the order. Yeah, order. Oh, okay. Oh, wait, fellas. Do you hear that? Look! Huh? Joo, kiva. Niin, tässä on syy, minkä takia Wolfboy vihaa tätä mappia, on ton Elsan laulu, josta me voimme tänään saada hauskat jutut. Vittu.
Mä en vihaa näitä lohikäärmeitä. Ai, mä otin silti damagen. Hop! Niin sen yli voi hypätä siis jossakin tilanteessa nähtävästi. Nyt vittu. Hop! Niin vittu, niitä oli kolme. Tu kritikaalilta oli perseestä. Heitä on kaksi kannattavaksi. Voi vittu. Goofy nyt saatana! Nopeampaa se kilpeskaa. Niin, mitä enemmän painoa niillä on vähän niinku, että miten hitaammin se menee, mutta se, kyllä se aika nopea pitäisi mennä, kun ottaen huomioon, että on alamäkeä, vittu! Takasarjan ensimmäinen kuolema. Ai. Ai. Vielä kestää. Nyt ora kestää. Au. Joo, se on ensimmäinen kuolema tulee. Ah, ei tullutkaan. Vittu! Sinne meni se mun kipakoin. Mua ärsyttää tää, kun mä en näe noita. Noniin. Noniin. Ainoa mitä missä on tollinen kipakoin. Tai niin ainoa mikä... Mutta ainoa mitä mulla lähti kokonaan se kipakoin. Sit mun kipakoin. Sora liis muuten, tossa vähän aikaa. Niin liiti. Ei se oo mihinkään siltä kadonnut, satanan kusipää. Saa sitä vielä. Nää. Pää kiinni, aku. Mutta noinkin on se saatana Larxinin summona vielä. Ihan varmasti. Mennään täällä. Free money. No täältäkin tulemassa siihen. Ärryttävin tää taas jotain jutut teette, että uusiks. Sen takia vaan, että sä saat tästä sen saatanan jutun, mitä tarvitsi, että saat se ultimate keyblade. Jonka tekeminen oli kyllä ihan helvettiä silloin, kun se yritti lähteä tekemään, mutta se pitää vittu kaikkea. Ui saatana. Niin mä voisin nopea katsoa, että milloin ne sit suunnittelisi sen julkaista. Ei sitä kerrottu vielä. 2024 vissiinkin. Look who's back. Vittu, osun nyt siihen. Mä näistä mitä XP:tä ja siitä, että osut vaan näitä johonkin noihin metalliin. Tai niinku lasijuttuihin. Niin, se odotetaan, että joko 24 tai 25 juttuja. Mutta ei oo niinku tarkkaa tietoa, ei oo vielä tänäkään päivänä. Ei, mutta jos tää on jo luottaa, ihmiset jättää vielä. No. Niin, se on vähän siitä kyllä, ketkä jaksaa oikeesti pari vuotta ottaa ja ketkä ei. Et se on vähän niinku... Ihmiset haluis sen kumminkin varmaankin jo. Kun sit on taas ajatellut, että milloin se niinku saadaan siitä se hyvä, että se on niinku julkaisukelpoinen. Eihän Square Enixia halua tehdä ja Disney semmoista, että se on puolennussuttua. Niinku suoraan sanottua. Tässä 15 tai 16. 15 tai 16? Mitä vittua? Joo. Okei.
Niinku tossakin on tää, että niinku ois kulunut koho 1-2. Siis nelosessa. Eiku tässä? Niin tässä joo, tässä niin. Mutta onko se nelosessa sit jo melkein 18? Aika lailla joo. Okei, okay, no sehän selittää myös senkin, minkä takia se trailerissa, kun se Keybladein summonaminen oli niin helvetin heikkoa, jos se on 2 vuotta sielläkin ollut puolessa ja silleen se ei voi summonaa Keybladein koko ajan, niin sekin selittää, minkä takia taidossa loppuu. Se on ollut sellaista, että ehkä joku 16 tai 16. Riku olisi sitten 18. No Riku olisi aikuinen jo. Mä vihaan itse tätä mappia tästä kohtaa, vaan muuten tykkään tästä mappista paljon. No mut ihan kiva, että ne ottaa sen oman aikansa sen pelin. Niin. Ei Square Enix koska ei mitään turhaa niinku julkaise, se on aina se on priimaa. Parempi se, että ne sitä pidättelee ja hoitaa, kun se on puolivalmiin. Niin, double. Ja no, mutta se on vaan toi double jumpi niin kuin mun nimikkeeltä mun play. Yeah. Wow, look at all the pretty colors. There's blue and green. Ooh, I love green. And look, black. Ah, just like my buttons. Silly spiky grass. Give me back my foot. Was that a snowman? Huh? Did you see that snowman? Snowman? Yeah, and here's the funny thing. He was walking and talking. Huh? Everybody knows Snowman can't walk. You must have imagined that. Huh, I thought he was real. Well, maybe we'll see him again. But if we don't get going, we'll never reach Elsa's palace. Hmm. Oh, right! I almost forgot! Come on! No niin, nyt ollaan taas jatkettu. Herra jestas. Ei toki. Liikaa taas edessä. Hoppa, hoppa, down chesti. Koko peli on mennyt jo yli 8 tuntia. Niin Kingdom Hearts pitää olla joku 15 tunnin vai joku pidempi pelisarja, niin... Silleen niinkö, niin vittu... Oo. Oh, I can't wait to meet Elsa. I bet she's the nicest, warmest, best person ever. Wow! See? I told you! A walking, talking snowman! Well, what do you know? You were right! I want to look! Wow! You really are alive! What's making you walk? Well, I guess
My feet. Hello. Olaf, are these your friends? Nope. Never met him. Don't know anyone blue, green, or who's oddly spiky. Spiky? My hair? Wait, why don't I get a color too? My name is Sora. And I'm Double Jack. Oh, and I'd be Goofy the Green. I'm Anna. And I know they're strangers, but they seem pretty nice to me. I'm Kristoff. And this is Sven. Nice to meet you. So, where are you guys all headed? We're going to try and put an end to this crazy winter. And to do that, we need to find my sister Elsa. Elsa's your sister? What a coincidence. We're going to see her too. Huh? You know Elsa? Yeah, we ran into her up the mountain. Do you mind telling us what's going on around here? We're worried. We think your sister might be in some trouble. Trouble? Are you sure? All right. I know we just met, but... Sora, was it? I get the feeling that you're someone to trust. I'm right there with you. I just hope you like long stories. Sure. You know, I should go find some moss for Sven. He's looking a little hungry. Come on, Sven. Hey, wait, what's going on? Tell me, is something happening? Come on, Olaf, you're with me. Sure, Sven. Reindeer Sven, too? The reindeer is Sven. Oh, how fun! When we were little, my sister and I used to be really close. But then, one day, for some reason, Elsa just shut me out. Elsa? Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. I never see you anymore. Years passed and we barely ever saw each other. Then, finally, it was time for her coronation. Let's just say I was more than a little excited. I thought we'd finally have a chance to talk. But at the party, I did something that made her mad. We got into an argument and I lost my temper. I was just so frustrated. And then, well, that's when she used her magic to push me away. It was all my fault. Please, I know you're in there. People are asking where you've been. They say have courage, and I'm trying to. I'm right out here for you. Just let me in. We only have each other. It's just you and me. What are we gonna do? Do you wanna build a snowman? I shouldn't have upset her the way I did. Elsa ran away because she was frightened. I have to bring her home. I'm sure she knows how much you love her. And I think maybe that's why she looks so sad. It's just like when Riku disappeared. He thought he had to push me away to protect me. Maybe Elsa's the same. If anyone can help her, it's you. Huh? Thanks. Hey guys, I need some help. Huh? What's the problem?
this. A stick problem? It's not a stick. Well, it is a stick, but it's Olaf's arm. He's fallen apart again. Fallen apart? How come you're not upset? Oh, it's no big deal. He's a snowman. We'll just put him back together. What? Really? You can do that? I gotta see this. The pieces can't be too far from here. Could you guys help us look for him? Of course. Hey, I'm over this way. Huh? Aivan, kolme Olafin palaa pitää löytää. That's Olaf's voice. Would I call this cozy or snug? I'm gonna go with snug. That sounds like Olaf. Ei, toi ei oo Olafin pala. I'm over here. It's quiet, Olaf pää kiinni. Definitely hear his voice. No mitä helvettiä. Ei oo toi kai oo. Hey, way too big. Or way too thick. Olaf hiljaa. It's quiet, but I can definitely hear his voice. Mut eiks hiljaa nyt jossu jossain tässä? Can you hear me? Hello? No, kuullaan kyllä Olaf, mut missä sinä olet? Ah. Okay, getting dizzy. Toink. Hi, Sora. Hey, Olaf, there you are. I was starting to think nobody'd ever come along and find me. Well, I'm glad we did. Yeah. Well, I think I might have seen Olaf's legs. God. I caught them. Great job, Sora. That's huge. Vatsa puuttuu. Se on se ainoinen porukka. Joo, mä en vaan koskaan muista, missä se niinku täydellisesti oli sun vatsa. Toi ei oo se, koska toi oli ihan tick. Button and all. Think that's all of him? Yep. Anna will know what to do next. And that should do it. You sure something's not missing? Nah, looks right. Wow, I feel so much better. Wait, where's my cute new nose? The one Anna gave me! Sora? Do you have his nose? I don't think so. No, didn't see it. Oh. Sven. Someone had to pick it up. You're right, buddy. Thanks for finding it and not actually eating it. Oh, you're welcome. My nose, it's back! Oh, I love having a nose. Hey, Kristoff, how'd all this happen anyway? You know, I'm not sure. These weird animals, well, they were more like monsters. They just crashed into Olaf. I knew it. The Heartless again. Yeah. The Heartless. And I thought the wolves around here were bad. Kristoff, look! They're back. No, I've already fallen apart today. We know how to handle them. Anna, Kristoff, keep going. Okay. Wait, what? Tappeluun! Mä en sanottaa heti kun tulee. Sit se käyttää matchi. Vittu pene kava. Palataan nyt saatana. Noin.
No onhan siilungsia, täällä on kaikki, täällä on Sonni, täällä on vittu Batmania, täällä on... Kaikkiä. Kolme näin. Mutta huomannut, että ton ultin, tai niinku toi kun tekee ton ampuisulti. Sen nimi on mun muistaakseni, jos mä katon oikein, niin se on Ragnarok. Mun mielestä jos mä katon oikein, että siinä joku Ragnarok niinku. Mä mäkin just päivälle vai mietin, että hetkonen. Sille ei just, se on mitään hiljaa. Fire! Fire! Mut joo, ehkä monsterien maailmassa tulee paljon helpompi nyt tän jälkeen. Mad Peacocks! Tappua tulee! Mun nyt kokoilta mut sitä tuon päällä. Hyvä kun näet voi oikeesti vaan spämmit toista perään niinku. Airslide! Ja se ampuu vieläkin niitä, se kuolee sen ruumiin. We better catch up. Yeah. Noin. Aha, ei, kontinuoi. Noin. Tuu se, että se Sora sai sen yhden. Aivan, mä sain tämän ristotken auki myös. Mutta mä haluan tämän tuon auki tosta noin ja airsliden auki. Noin. Niin. Nyt me on double jumpi niinku. Lähdetään kerran toisen. Aku hiilasit se just. Ok. Aku niinku käytti jälkihiili. Aku tykkää tulla jäljessä. Siinä oli kolmas jo. Hi Eater. Yeah. Ei kumminkaan ollut tai Eater tosta ressusta. Vois voin vähän nyt olla siellä. Mitä? Olkaa nyt satana, kun mä tapan teille tän kautta. Mä tässä niinku yritän! Tänne sieltä satan poro! No mitä helvettiä? Täältä on vielä kaksi jalossa. Noin ja noin. Ei oo enempää. Vittu tästä pallosta tuli muuten iso. No kuulee aivan. Pum. Oi. Me too. We better skedaddle. Toink. Jopa se saa siitä. Toink. Että toi yks ärsyttävimmistä toi. Se on. Ota kuusina. Noniin. Ei! Mitä saatana? Minä rikoin palloni. Ampukaa magicillä sitä. Mihin vittuu se? Ja sen jälkeen siitä ei enää kuultu. Huut puhuvat, että tuo matchi lentää vielä taivaalle jossain. No, mihin se pitu ponchoa katos? No ihan. Mä unohdin kokonaan noi cover shotit. Et keksin muuta tuohon kohtaan. Aji. Noin. Hyvä kun kaikki... Aku! Sulla on kumminkin magic, että pistät itse perset palamaan, niin varmaan auttaa vähän aikaa.
Aivan. Onko täällä jossain jo? Hei. Kuolee jotain. No, kuska. Siinä oli vihreä, että siinä kuska. Okay. Luukut näillä voi vähän skippaa mappia. Ei jos toimii. Miksi? Toi peli, miksi sinä nyt pentet tämmösen taas? Joo, on Ragnarok. Mm. Tee sama tavalla kuin God of War, niin kuin Ragnarok. Kyllä, se on vaan Ragnarok. Kuka? Erkon plussaa. Ammusin hengen. No en ammukaan, kun sä aitat mut nurkkaan saada. Mä voi, näistä kaikista muista olet pätevä käy. Toki säästi sinänsä aikaa. Mä skippaan teidät kyllä. Palloja. Tuu palloja. Oi. Kuolivat saatana. Ai niin. Okei, okay. Tässä ei voi pausettaa silleen, mä pääsin sinne vaihtaa gear-hommiin. Okay. Aha. Mä en voi tehdä sitä paussahommaa sille. Mä olisin voinut katsoa pari juttua tuolta Nigeria. Ei sitten peli. Näin jatketaan niinku air comboa. Sinne. Tois sen niitä. Tää tois kyllä joo. Tois niinku... Aku on Magicin käyttäjä. No Fire Resistance on edes alas. Niin, tää on sama siitä Fire Resistanceista. Niin mä saan komboa laitettua noita, kun mä otin just sen ristootkin. Mä haluan sen... We're back! Finally! Tää kyllä ei äsken näyttänyt ihan tämmöseltä. Aivan. You kind of set off an eternal winter? Everywhere. Everywhere? Well, it's okay. You can just unfreeze it. No, I can't. I don't know how. Sure you can. I know you can.
Anna and the others must have gone inside. Are you hurt? No, I'm fine. But I think something terrible must have happened. I hope our friends are okay. What? Stop! Put us down! Go away! Heads up! Oh! Watch out for my butt! Hey, it is not nice to throw people! Whoa, feisty pants. Okay, relax. Just calm down. Calm down. Okay, all right. Just let the snowman be. I'm calm. Right. Huh? Oh, come on. Oh, see? Now you made him mad. I'll distract him. You guys go! No, not you guys! This has got a whole lot harder. We can buy you some time. Wait for me. Huh? Where's Goofy? Huh? Hey, Sora! I got an idea! Goofy, what are you doing? Oh, that's perfect! Hey! Get ready! Okay, now! He's not dead! Huh? Bring it, Snowball! Bring it, Snowball! On kyllä hyvä lumipallo. Ohi! Mitä helvetti? Tuu Hulk Smash. Käytän nää aluttomasti aina, koska nää kumminkin heikentää aika hyvin. Toraa! Ettei aika ole jääpatsas. Ei nyt en tarkkaan muista kyllä. Tuntuu saada turpaan Keyblade Masterita. No tää ei oo Keyblade Master, mutta aika lähellä kummiskin ollaan. Toraa! Nyt sulla armori. Yeah.
Mitä vittu, ootteko se uudetaan itsellänsä ton shieldin? Essu satana. Essu, mä haluan sen free vipin. Voitan muutakin saada. Joo, ei. Hei. Lähetä nurkkaan. Ei saa sitä ihmistä nurkkaan. No, sekin kameramies. Kaumassa on muutettu itteni pois Rageformista. Wow. Jei. No, se ottaa Goofin ja Akun sen targetiksi. Okei, no nyt tuli mullekin. Noniin, second form. Ai niin, tää ei tykkää tulesta muuta. Tulta! Nyt voittakaa se, noin! Blizzarda. Mä edes käy. Good thing snow's so soft. We could do this 100 times. No! What's that? You sure you don't want to go again? No, thank you! Do you think everybody else made it? Well, I don't think the snow monster got them. That probably went back to the palace. Makes sense. For us, too. We still need to talk to Elsa. Second time's the charm. Yeah, back to the Ice Palace. That big snowman wasn't too friendly, huh? Yeah, I want to. Yeah. Mitä? 8 tuntia 30 minuuttia. Niin. Niin, ja me ollaan vasta Erendaleissa. Lopetetaan tätä hommaa. Ampu tolla! Kaikki kuoli. Taas viivastaan. Hei, I think that's a lucky emblem. Ah, I think there was lucky emblem. I don't care. Siis, mulla on niinku kursori. Mulla on kartta, mistä voisin katsoa vaikka koko ajan tota noin, et mihin pitää mennä, mutta meikäläinen vaan vetää niinku. Okei. Okay. Joo. Meikäläinen niinku vetää niinku ihan päin helvettiä. Kun kartta sanoi, että pitäisi lähteä tänne suuntaan. Ei oo. Eikö muka? Älä viitti. Eikö muka ollu? Ei ollu. Kun ihan varma. No kato, sehän on tuonne päin. Häh? Kun me tultiin tuolta. Niin se on tonne päin. Nyt Wolf älä lähde sekoittamaan minun ajatuksen, kun se on tänne. Koska kato, kun se me lähdetään tonne takaspäin. Niin sieltä tulee se. Yksi niin. Taas, joo. Ampu tulla! Nupadea! Heitä pitää lähteä.
Just näin. Joo, paljaa! Mulla on pelat maksamatta teidän kanssa, no parit, saatana! Joppa! Voi olla, et sarjaa! Missä? Siinä. Mutta vettä! Pähkö! Vettä! Kun on avatari. Mutta oot miettinyt koskaan, että Sora on kuin avatar. Niin, se oli tänne saatana. Hey, that's Elsa. But who's that guy? It could be somebody from Arendelle who came up here to help her. Don't think so. That doesn't look like help to me. Huh? Oh no! Darkness? Let's move! Jaa. Et Elsa ollaan ne, tota noin, niin kidnappattu suoraan sanottuna niinku. Voi ei. Voi ei. Ja lisää peitä, satana! Thunder! Helvetti. Miten nuo nobody jäi vielä henkiin? Mä en, tää on niin heikko, niin mä vaan... Toi partshipikin on paljon tehokkaampaa. Mä tein sen väärinpäin. Oh joo, mä en tienny. En mä muistanu, että tätä parshipia voi liikuttaa. No helvetti. Olisit aikaisemmin sanonut sanottuna. Sittenkin yks saatanen kuhtii. Again. Hey, you better not have hurt our friends. Huh? Elsa. Hey, wait up. Are you looking for Elsa too? Whoa. Easy. Do you want to save her from the bad guy? We're on the same side. Elsa. I guess all he ever wanted to do was keep Elsa safe. Hey, we should team up, big guy. Team up! Come on, we want to help her too. Why not? So, what do you say? One great thing about Sora, he can always make friends with anybody. Yippee. Donald, Goofy, come on! Wait for us! Niin. Jatketaanpa mua. Vitu. Thunder! Okei, jatkuu leveli hyvä. Mä on kiva tappaa oikeesti, että tää on vähän leveliä. Mieluummin ottaa sitä leveliä nyt, vaikka se vie vähän aikaa, kun se, sä oot sit taas jossain vitun jumissa ja sä yrität kaikkien sun keinojen tapana saada vaan hoidettua se tehtävä.
Ei vittu, se 23 No, meni jo. 22 Gotcha! Niitä tulee vielä vittu lisää. Nyt ei pitäisi olla se Metropolis maailma, ei kyllä se ollut niin. Oi, että kun mä haluan sen yhden maailman jo päästä pelaa koneella. Sä tiedät kyllä mitä maailmaa mä tarkoitan. I will do a run. Se on ollut kakkosessakin kuin meskin vittu. Niin. Mä haluan päästä sen mapin pelaamaan jo. Aku, ne ilotulitteet päälle! Tähänkin leveli nousi. Älä juokka karkuun, kun mä vedän sun sähköön! Mun muistaakseni Kingdom Hearts 3 se ei määrity se, että paljon se antaa sulle XP:tä, vaikka sä tapaat sitä Magicillä. Että antaa se saman verran, vaikka sä tapoisit sen nyrkeellä tai Magicillä. Jotakin Magicillä on vähän pohjaa. No joo, jos on Thunder, mitä sä käytät, niin kyllä se sit on niin kuin paljon parempaa käyttää tuota noin niin Magicia. Jos siinä on joku iso joukkio, mitä sä yrität tappaa. Katso tuota ihanaa luku. Tuo 8 tuntia, herranjumala. Joo, se oli just semmonen, mitä me tarvitaan. Tästä tulee 6-7. Seuraavasta tulee 7-7. Hyvä. Ja tässä on siis taas parempi Magic. Stop it! Put me down! That's Kristoff! Do me a favor and wait here. If you come along, Kristoff might freak out. No, Sven. We're not going back. She's with her true love. Kristoff! Sora. You all right? Yeah, I'm fine. I'm glad you guys are safe. Where'd Anna go? She's back at home. Huh? Something happened? Anna was struck in the heart by Elsa's ice magic. If the ice isn't removed, she'll freeze forever. Only an act of true love can thaw a frozen heart. So I took her back to Arendelle and her true love, Hans. But what about you? What about me? I sort of assumed you guys were... No! I just keep her from getting lost. Really? Oh, but you seem so... Perfect together! Yeah, that man does it! What? Anna. Elsa. Is that where Elsa is? Elsa and Anna might both need our help. Let's go! Storm's getting worse. Sora, Pagi, Apu.
Ah, shit. Joo. Eli käs nytten jatkumme, matka jatkuu. No joo, kyllä me jatkumme. Niin, nyt sitten matka jatkuu takas sinne. Ja toivottavasti tämä mappi olisi kohta tässä näin, niin pääsis sitten jatkamaan sinne seuraavaan kohtaan. Eli Metropolissi on tämän jälkeen meidän tarkoituksemme. Näillä nähtäviin, mitä me ollaan nytten Wolfboykaan puhuttu, niin tällä aikaa kun Wolfboy täällä mulla nyt hyöriskelee, niin meillä on tarkoituksena kuvata teille niitä jaksoja. Ja ne tulee julki silti yksi viikossa, voi olla jopa kaksikin per viikko. Katsotaan nyt, miten me saadaan niitä tässä Wolfboyn pyöriskelyssä täällä näin niin hoidettua. Että on siitä ihan... missä? Siinä. Se on ihan siitä kiinni, mitä me kerrotaan. Damaskus! Mä saan lisää tätä Keybladea kehitettyä. Jippi! Ei, go! Move! Move! Look! He's protecting us from the storm! Niin, nytkö vasta te käytätte sitä apuna? Okay, guys. The storm's died down. Gorge! I hope Anna and Elsa are okay! Hurry! Anna! Elsa! Elsa! Anna! Do you really think this will help Anna? I don't know. But we better try something. Let's get it! Meillä on Wolfboykaa pieni riita. Kumpi tää teidän mielestä on? Tää susi vai kettu vai mikä vittu toi on? Joku iso Heartless se kumminkin on. Kumpi se teidän mielestä on? Ja mistä helvetistä toi jäätyyppi tänne löysi tässä? Näyttävästi Annassa tulee jääkasa ja niin me joudumme tappelemaan täällä näin. Kivaa! Mähän on oikeesti todella hauskaa. Sora saa aina tapella. Water! Vittu. Noin. Ja... Ei. No, sä voit sanoa, että se on susi. Mä sanoin vaan, että se on joku kettususi-hybridi, mikä vitun bossi tähän on laitettu. Kyllä se varmaan susi on joo, mutta ei se on mulle vaan, se on vain hybridi. Se on joku, se on bossi. En mä tiedä. Bossi, siis bossihan se pakosti on, joka on ihan helvetin ärsyttävä tälleen näin, mutta... Niin se, että mikä sen olemus niin kuin pitäis olla, niin se on se ikinä pahin. Ja... Ei kun mä vedin puolet kumminkin ajasta putin, niin en mä halunnut ampua sen, mutta mä menen näitä Fox-puhaa. Missä se nyt? Vittu!
Vielä, etkö ne? Vieläkö niinku jahtaa sitä? Jumalauta. On kyllä outoa, että aikais jahtaa noin pitkään. No kato, tuoraa siihen ennen eteen. Mä oon kattanut noin loput 9 pieksi. Joo. Oi. Tora, otat sä mainita? Mikä tää oli? Oh my god, mä pääsen olemaan jättiläinen. No niin, tänne sieltä. Tule tänne. Aha. Nyt kun mä pääsen tähän näin, niin tulee tää. Joo, tää on tää. Mitä tähän piti tehdä? Mulle tulee, siis mulle toi referenssi tosta Naruton Saskeen siitä, kun se teki semmosen kiven tuottaa aivan tavalla. Hyvä match. Hei, nyt! Tora! Tuossa sekunteja aikaa tehdä niitä tai. Okei, miksi et sä suoraan tee mitään? Nyt te hyökätä noista kiinni. Älä nyt! Nyt näyttää huonolta. Hei! Mä en tiedä, mutta Tora ei vaan suostunut niinku hyökkäämään. Vähäks aikaa. On matchikin kumminkin. Mä en tiedä, mutta mä yritin klikalla ja blokata ja niin vittu. Ei tehnyt siis mitään. En sitten tiedä. Onko tässä vaan taas joku juttu, että ne ei ymmärrä mitään. No niin, Tora. Sonic Blade. Herra jumala. Kameramies. Olitko nyt sen kamerasin kanssa oikeesti? Oot pellele. Just väistettiin. Ei tää aivan Gupi ei tehnyt muuta. Gupi, you are useless. Noin. Ah. Oletko näet sun pikku kettu, kusi kettu? Au. Se teki ihan yllättävän paljon damagea loppuun. Tätä perus mun taktiikka vaihtaa. Hyökkäykseen! Mulla on potion ei kumminkin vielä niin. Rikallit olis varmaan ihan oikeesti tappanut se ylhäältä tuolla ne pallo. Se ois tappanut, joo. Rikallit mekä kaikki tappaa. Mun viimeinen potioni. Siin taas puolta. Aha! Pyrin matchikisiin minun matchikillä. Nyt katsotaan, mikä siinä oli äsken. Äsken vikana. Ja sitten jätetkö nyt jotain, toi tamake, mitä toi tippuu, toi tippuu.
Taivaalta. Miksi sä suoraan lyöt vain kerran? Muuten tiedä, mutta vittu. Siis uudestaan, mä en ymmärrä mikä. Mä en ymmärrä mikä tossa joka kerta oikeesti niin kuin on. Et mä en saa... Leikalauto oli paljon helpompaa hoitaa toikin homma. Mä en vaan tiedä mikä tässä koneella on tonkaan, että se ei niinku tee sitä silleen, mitä se pitäis niinku tehdä. Mä en ymmärrä. Ja finishattu nytten tolleen. Noin. Super slide. Yeah, boy. So love has filled both their hearts with light. Larxene! Two in one world. Definitely didn't see that coming. First Marluxia, now you! What is this all about? Oh, I see. So you bumped into Marluxia. Then why am I explaining this again? I told you before. The new seven hearts. If you mess up and don't find your seven guardians of light, we're gonna need another group to fall back on. Leave innocent people out of it! Oh, look at this tough guy, such a big boy now. Well, maybe you should do your job and find the other guardians of light. Please, like you found your 13. The king said you're one seeker of darkness short. Oh no, we're set. Huh? They have all 13? Then, if we don't find our seven, they'll go after Elsa and Anna. It'll be okay. They're strong.
And now, it's her turn! Oh. You're right. They have each other. Anna. Oh, Elsa. You sacrificed yourself for me. I love you. An act of true love will thaw frozen heart. Love will thaw. Love. Elsa? Of course. Love. Tell me, will you stay here? I can't shake the feeling that these waters touch another shore I've visited. The Destiny Islands. You've heard of them? Yes, they are quite lovely. A far cry from this wasteland. I'm staying. Someone will come for me. These waters are the in-between of dark and light. It shores the margins of day and night. They brought you and I together. So why not also you and another? Yes. Who's there? Hmm? You. Master, I must have a word with you. Master? So now you mock me. Do you recall those experiments of the heart you bade me cease? Among the test subjects was a girl. She had lost her memory. Just as I had. But you can reconstruct memories you did with Sora. I believe you have seen the girl's memories. What is your question? Where did you put the girl? What girl? Very well. If you won't tell me here. I think you should go. A lost guardian of light? You wait here for the king and his fool. Where's your keyblade? Don't need it. No more. I'll go. You are wise. Poor thing. I mustn't leave you with nothing. Ah!
is this feeling? Huh? Hiya, Sora! Hey, Dale. What's up? Chip just got a message from Merlin. Chip, I got him! Hey, Chipper! Hi, Sora! Hi, Chip. Does Merlin need us for something? Yep, I think it's got something to do with some kind of book. He said he'll have a cup of tea while he waits for ya. A cup of tea where? Oh, no. He said tea, but he didn't say where. Do you mean he left before you could find out? He's a tough wizard to pin down. Anyway, message delivered. Bye. Where could he be having tea? I don't know. Say. If you were gonna have a cup of tea, wouldn't you want to have it at the best restaurant that you could find? Oh, of course. What else, Bistro? Yeah, let's go drop by Twilight Town and we can see if Merlin's there. Joo, semmonen oli tällä kertainen episode. Saadaan katsottua vielä nopeasti meidän kivat nää tässä. Niin, saadaan katsottua tää meidän uusi keyblade täältä näin. Se on paljon parempi kuin mitä se normi keyblade tossa Magicin puolelta. Niin, laitetaan se tohon noin. Mutta hyvät ystävät, rakkaat, tälleen näin. Valitettavasti ensi kerralla nähtävästi joudumme käymään katsomassa jotain helvetin kirjaa, mitä se Merlin haluaa meidän jostain löytävän. Mutta ei mulla muuta. Me katsomme Wolfpoin kanssa, milloin seuraava jakso tulee, varmaan mahdollisimman pian. 9 tuntia jo. Herra Jumala. Ei mitään. Hei, kiitos tästä seurasta. Nähdään ensi videossa. Se. Onko jotain vielä sanottavaa? Okei, no niin. Se on sitten moi moi ja moi.